Kestävyysvaje. Valtionvelka. Kilpailukyky. Kestävyysvaje. Valtionvelka. Kilpailukyky! Kestävyysvaje. Valtionvelka! Kestävyysvaje. Valtionvelka! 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 Ei meillä ole kestävyysvajetta. Meillä on veronmaksuvaje. Laillistettu veronkierto, eli verosuunnittelu, saadaan kuriin tukkimalla verolakeihin jääneet porsaanreiät. Tämän lisäksi harmaan talouden torjuntayksikköön tarvitaan paljon osaavia tutkijoita lisää, jotta veronkiertäjät saataisiin kuriin ja verot kerättyä niin kuin pitääkin. Valtion velka ei ole vielä huolestuttavalla tasolla. Suomen korjausvelka taas on. Homekoulujen korjaaminen on investointi tulevaisuuteen. Ylipäänsä meidän kannattaa elvyttää. Syrjäytyminen tulee paljon kalliimmaksi kuin velanhoitokulut ja tämän lisäksi aiheuttaa turhaa inhimillistä kärsimystä. Kilpailussa pärjäävät he, jotka haluavat itse voittaa, eivät he, jotka pakotetaan mukaan. Kilpailukyky ei synny palkkoja alentamalla, vaan panostamalla koulutukseen, perustutkimukseen ja valmistamalla tuotteita, joita ihmiset haluavat ostaa. Voi räkä. Puhut ihmeen viisaita, hyvä veli. Ja saatatpa jopa olla oikeassa.